No terve. Nyt olisikin jännempi juttu. Ajateltiin, että otetaanhan tuolta vähän meloonia ja maistellaan. Siellä on pari meloonia jo vähän kypsempiä. Niin. No niin. Katsotaan, mikä melooni valitaan. Mauri saa päättää. Ai mitä? Että mikä melooni valitaan. Otetaan. Voihan me ottaa vaikka molemmatkin. Eiks niin? Jee. Vielähän noita vesimelonia tullaan sitten, niin testataan. Näähän on tämä. Tää on ihan hyvän kokoinen. Tää on... ei ole ihan hirveesti enää kasvanut viime aikoina, niin... Emme usko, että se pillaantunut on. Eiköhän se ole ihan hyvä. Oh, tässä on tää kuitenkin ihan tyyppi. Hunajameloni on vähän tämmönen... Siis, no tää mikä on ollut tuossa olkia vasten, niin... Tää on vähän mennyt tämmöiseksi ruskiiksi, mutta... Tää on ihan kovaa kyllä, että emme usko, että tällä mikään. Mutta tääkään ei ole kasvanut kyllä nyt. Niin. Nyt eletään jännittäviä aikoja, eikö niin? Niin. Ensimmäinen vesimeloni sato. Se on nyt eka. Ei ole ikinä omaa kasvatettua maistettu. Ei joo. No. Se on nyt, se on irti. Se on ole nyt hyvä. Oi, miten kaunis, ihana vesimeloni. Ja sitten se toinen. Siellä on tulossa uusia, tuolla on iso tuommoinen. Tulossa toinen, melkein yhtä iso. Ja siellä on muutamia pieniä tulossa jo sitten lisää. Näistä se sitten syntyy. Katsotaan sitten, minkälainen se tulos on. Kopajaa kyllä sopivasti. Ja tämä otetaan nyt sitten myös. Se otetaan myöskin. Tiettäkö mitä? Se kasvokin aika iso. Nyt se on irti. No niin. Ai et siinä. Osoma. Ole hyvä. No niin, kiitos. Tuo vesimeloni ihan yksinkin. Että ihan yksinkin. Hei. Kyllähän hei. Meidänkin pitää saada maistella. Saada maistella. Älä no hupsuttele. Niin. On kyllä hyvät vesimeloni. Viehän tuppa, niin sitten leikellään. Katsotaan miltä ne näyttää sisältä. Otettiinko liian aikaisin, mutta ei ne ole kyllä kasvanut ei, enää. Ei enää parin päivää ole tuo kasvanut. Että... Siinähän ne nyt on sitten. Ei muuta kuin ruvetaan näyttämään veihteen. Aika jännittäviä juttuja. Niin. Nyt saadaan nähdä minkälainen. No niin, nyt alkaa. Kummasta aloitetaan, Mauri? Vesimeloonista. Siirretään tuo tuonne sivuun. Oho! Koho! Ei! Voi herra! Ei se ole kypsä. Ei ollut kypsä vielä. Niin. Niin, muuten hyvä, mutta ei vielä kypsä. Mutta onko hyvän makuinen? Katsotaanpas. No, minä olen ihan hirveän pettynyt tuohon vesimeloniin. No kun myö ei, se on eka kerta, niin me ei osattu vielä sitä. No on sieltä tulossa lisää, mutta on, siis tämä on jotenkin kyllä vähän semmoinen... Näytäpäs maistellaan. Maistellaan. Siinä maku kuitenkin on hyvä. Se ei ole vaan kypsä vielä. Liekö tuo ei on makku? Makku on. No niin, hyvän makuinen. Vaikka ei ollutkaan. On tää hyvän makuinen. Jotenkin rupesin kahtomaan tuota väritystä, että tuo vähän niinku jotenkin ruskeiksi alkaa tuolta, että jos tää antais olla pidempään, niin kävisikö tää pillaantumaan sitten? En tiedä. Eikö tää on tarpeeks aurinkoa, kun se on siellä alla? Mutta minun... On hyvä. Siis hyvä. Hirveän hyvän makuinen. Niin, mutta siemenet on liian isot. Ei, no ainahan ne on. Ei kaupunvesimeloneissa on näin isot. Kyllä se varmaan vähän tuo... Lajikevalinta kysymyskin nyt tuossa, että mikä täällä Suomessa menestyy. Näitähän ne nyt myy, mutta pitäisi vähän ottaa ehkä selvää tästä. Mutta aika outo. Minusta jotenkin niin kun näyttäisi ja tuntuisi, että... No, hyvän makuinen. On siellä seuraavia tulossa, niin annetaan niitä olla vähän pitempään ja katsotaan, että niin, annetaan mitä niistä tulla. Niin, annetaan enemmän auringossa. Ne pitää nostaa varmaan näkemään aurinkoa enemmän, että ne kypsyy. No, en tiedä. Katoppa nyt, kun nämä siemenet ei ole vielä ruskeita. Mutta valmistuuko se vai käpkö tämä pillaantumaan? Niin. Ennen kuin sinä saat siemenistä ruskeita niin. Ja vesimelonista. Joo. Mutta siis tämä ei ole raammakune. Aika jännä. Ei, hyvä makune niin. On.
Mutta niin kuin... Eli tämä osa on niin kuin ihan semmoinen hyvä. Se ei ole tämän vihreän makuinen mitä normaalisti. Niin, ihan siis normaali. Ruoka. Tuo hedelmä on ihan hyvän makuinen. No, tämä maistuu vähän paremmalla. Jaa, se punainen. Mutta entäs hunajameloni? Tämä oli kyllä vähän semmoinen, että tämä on nyt melkein jo pakko ottaa, kun tämähän alkaa kyllä pillaantumaan. Niin. Että jos tämä ei ole valmis, niin tästä ei ikinä valmista tulekaan. Katsotaan, mitä tämä sisältää. Katsotaan. Sitten vuoro on hunajameloon. Näinpäin, kun leikataan. Leikataan, joo. Katsotaan, mitä siinä on tämmönen... kova olon. Niin. Jaa. No... No niin. Eli se on mennyt liikoon. Mm. Joo, se on mennyt liikoon. Vaikka tämä on tästä, ei tämä tunnu pehmeältä, mutta joo. Kyllä se on sisältä. Se oli sen merkki silloin, kun se alkoi se kuori mennä. Se olisi pitänyt ottaa ennen. Täältä reunasta saadaan vähän maistettua. No maistellaan, joo. Siinä on ruskeat siemenet, se on mennyt liian kypsäksi vaan. Kaivetaan tuota vähän pois. Entä jos maistaa tuota liian kypsää? Miltäkään se maistaa? No ei myy nyt sitä pillaantunutta osaa oteta. Maistetaan, onko siinä oikea maku kuitenkin sitten. Sitten seuraava hunajameloni otetaan vähän aikaisemmin. Jos niitä tullaan ennen. Niin, kun niitä ei ollut kuin yksi taini. Niin. Yllättävän hyvä. Onko? Onko se makke? On. No niin. Maistetaan. No niin. Tämä on hyvä. On. Olisi pitänyt ottaa vaan ennemmin pois, silloin kun se alkoi näyttää siltä, että... Tämä on niinku... Ihan tämä on niinku kaupastakin. Joo. Aika lailla samaa kuin kypsä oikein. Se on, mutta... Mut meni liikoon. Tämähän menee... Tämä liian kypsys. Niin, en mieti, että siis... Kai tämä periaatteessa olisi voinut vielä kypsyä, mutta jostain syystä tämä niinku... Kun se on siinä muota vasten, niin se lähti varmaan siitä ottamaan, että se kävi pillaantumaan. Mut tämmönen. Mielenkiintoinen testi. Saatiin nyt maistaa kuitenkin. Maku oli hyvä. Haisee sille uimaalta, etten kloorivedellä. Ei kai. No niin, siinä oli Maurin analyysi. Kyllä tosta saa, kun ottaa no nuo pois, niin vielä syvän pois. Sitä ei olisi pitänyt jättää siihen pehkupedille ollenkaan, vaan ne olisi pitänyt nostaa korkeammalle. Jotenkin ilmaa suoha sille. Joo, mutta joku verkko siihen vielä. Tuo vesimeloni nyt on jännä, että katsotaan ne seuraavat miten niiden kanssa. Mutta ei tämä mikään raammakuune ole. Sieltä jännä, on tulossa että... paljon niitä. Tämä on tämmöinen. Mutta kun jotenkin vähän epäilyttä, jos tämänkin olisi antanut olla pitempää, että käypikö silleen niin kuin tälle. Niin, en tiedä. Siinä on semmoinen riski. Kumpikohan puoli tässä oli nyt sitten aurinkoa vasten? Kumpi oli siellä muota vasten? Ootappas nytten. Se ruskee. Se oli se... Vähän näkyy tuommoinen rusehtava. Niin, niin se on vaaleempi. Niin, muota vasten ollut puoli on vaaleempi. Niin on. Niin on. Ihan selvästi. Eli se olisi tarvinnut nostaa aurinkoon. Tämä aurinkoon. On ollut muota vasten, niin tämä on tämmöinen. Joo. Mitä me tästä opimme? Se olisi pitänyt nostaa aurinkoon sieltä lehtien alta. Sitten se olisi niin kuin, joo. No, ei mitään, se on ihan hyvä. Nyt se vähän niin kuin tiedetään taas. Ollaan taas seuraavassa viisaampi asti. Näillä mennään. Hyvä oli. On tää hyvä, mutta eihän tää ihan niin makkea ole, mitä on kaupan makkeimmilla. Niin kuin silloin, kun se on punainen, niin se on hyvä. Silloin se on niin kuin kypsä. Aika jännä. Ja onko se sitten sekki, kun se on kasvihuoneessa? Se on vähän sama kuin nuo mansikat ja vadelmat ja kaikki, niin ne ei vaan ole niin makkeita, mitä ulkona kasvanneet. Niin. Jos sais ulkona onnistumaan, niin se varmaan antaisi ihan eri tavalla siihen sitten makkuun. Mutta semmonen oli meidän nytten ensimmäinen vesimeloni testi tai ensimmäiset maistelut. Siellä nyt on tulossa niitä, toivotaan, että niitä vielä valmistuu. Toisaalta nyt kyllä mennään jo vähän viileämmäksi ja pimmeämmäksi, että miten ne kerki jää, niin nähtäväksi jää. Mutta semmoista. Pistäkehän peukku, jos tykkäsitte ja kysymyksiä ajatuksia sinne kommentteihin. Ja kanavakin saa laittaa tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Morjes!